rooleissa on mukana äiti, Jasmin, Michael, Sandra, Niki Munapää, Joey, Chloe. Me ollaan kaksoset. Me ollaan tämän videon päähenkilöt. Ja siis mä oon Zoe, mä oon Chloe. Ja me ollaan superkaksoset. Chloe, Zoe, herätkää. Nyt on sunnuntai, eihän nyt pitäisi herätä. Niin just. Älä olla saa vaan makoile siinä maassa. Anteeksi, minä millään laittamaan aamupalaa teille. Tytöt, herätys! Nythän on sunnuntai, miksi pitää herätä? Niinpä. Ai. Kävin just äsken ulkohyppy. Se oli kivaa. Minä menen herättämään Michaelin. Joo, mä käyn herättämään Nikin. Ai siis mä. Niki, Mitä? ai herätä munapää. Älä haukku mua munapääksi. No kun sä oot sellainen. Kulta! Herätys! Kulta! Mä lentää. Oi. Niin, kaikki teistä eivät pääse nyt syömään, mutta nuorimmat pääsevät. Nuorimmat ovat... Eiks mä oon nuori? Oot sinä aika. Kuka hyräilee tätä musiikkia? Mä. Ja sitten sinä. Pistetään. Okei. No ei nyt tarvi enää. Au! Mä vähän mogasin. Ihan sama. No niin, 2 jäljellä. Te odotatte hetken. Te Te odotatte. Onko selvä? Joo, no kaikki mahtoivatkin syömään. Se on hyvä asia. Syökää nyt napa täyteen. Niin, että tulee ihan ilmavaivoja. Mulla on jo. Lapset, minulla on kerrottavaa. Minulla on pahaa kerrottavaa. Se on tapahtunut tässä lähiaikoina. Ja se on se, että tässä kaupungissa liikkuu murhaaja, niin ette saa mennä ulos. Onko selvä? Äiti! Ei se mikään paha kyllä. Kaikki se pyörty. Niin, tämä on tosiasia, ette kaikki voi pyörtyä. Mä en pyörtynyt. Hyvä asia. En mäkään. Mutta se vaan vähän kuottaa. No niin, nuorimmat pyörtyivät, mutta tälle asialle ei voi mitään, tämä on luonnollista. Niin että pysykää sisällä, onko se selvä teille? Kaikille. Kaikille, te kuulette sen, minä tiedän. Joo. On. Mutta entä se murhaaja ei tule tänne? Ei se tule, ei se pääse. Onko sinulla jotain asiaa? Ei. Eihän se voi olla totta, että täällä on murhaaja. Ei niin, mutta mennäänkö tänään jossain vaiheessa ulos? Hyvä idea. Yöllä, kunnes kaikki muut nukkuvat. Joo, tai no ei ehkä yöllä, mutta illalla sitten 10 jossain. Joo. Mutta sisko, No. sitten me voitais... Joo, minä etsin niitä murhaajia sitten. Koska mä näin kerran metsässä, mä näin joku varjon, joka liikkuu. Ihan kiva. Munapää. Muna-aivo. Hirveä Munaoivo. Mitä tuo ääni oli? Mikä toi on?
Mitä täällä tapahtuu? No niin, lapset. Ai hiljaa. Mitä nyt? Me kuultiin joku koputti. Se on vain pienen mielikuvituksesi kepposia. Mutta me kaikki heti kuultiin se. Mäkin kuulin. Ette kuule, se oli vain joku pieni Me katso naapuri. ovelle. Ei siellä ole ketään. Oho, onko siellä joku? Ei ole. Ei ole ketään. Mut se katos. Ei kadonnut, ei mitään ole tapahtunut. Äiti. Oikeesti me kuultiin. Niin. Me voidaan oikein todistaa se. No millä tavalla? En mä tiedä, mut äiti, sä et usko sun lapsia. Tässä on monta todistajaa. Minullakin on käynyt noin pienenä. Mä pyörin mun munapään kanssa. Nyt pitää mennä nukkumaan. Hyvä on äiti. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, kulta. Hyvää yötä, kulta. Hyvää yötä, kulta. Hyvää yötä. Hyvää yötä, kulta. Hyvää yötä. Hyvää yötä, kullat. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tosiaan. No niin, toivottavasti lapsille tulee mukava yö. No niin, sisko, mennään. Joo, mä olin unohtanut sen kokonaan. Tuu. No missä me olemme? En mä tiedä. Mua vähän pelottaa. Muakin. Hei, kato, mikä toi paikka on? Hei, kato ikkunasta. Teitä onkin jo odotettu. Astukaapa sisään. Mitä te haluatte meistä? Haluamme teistä meidän jäseniämme. Haluamme teistä verta. Ei. Perään! Perään! Just on kotiin. Äkkiä. Ei saa mitata. Kaikki ovat kuolleita. Kaikki kuolleita. Meidän perheenjäsenet rakkaat. Herra äiti, sä voi jättää meitä, me ei ole tarpeeksi vanhoja tähän. Niin, me ollaan vasta 12-vuotiaita. Herä sisko. Sisko. Herätkää. Munapää. Sä oot aina munapää. Sä oot aina munapää. Sä oot aina meidän sisko. Herä. Ei oo totta. Perään! Herä. Odottakaa minua. Oi ei. Perään uudelleen. Ai jaa, joku sai heidät jo. Njä. Hiilet saatiin jo kiinni. Hyviä unia. Siihen loppui meidän tarinamme. Miltäs tuntuu sitten, kun pääsette vielä taivaaseen? Tai mistä tuntuu, jos ette pääse vaikka helvettiin? Se oli sitten sellainen juttu.